Moikka ja tervetuloa tälle uudelle YouTube-videolle. Nyt on keskiviikkopäivä. Tai aamu. Me ollaan just täällä pukemassa lapsia päälle ja lähdetään kaikki. Mitä kengät? Eikö laitetaan kumpparit päälle? Onko sulla uudet kengät? Päivä kotipäivä, mutta on kyllä niin nihkeä keli ulkona, kun sataa vaan vettä. Pitäisi kumpparit laittaa nyt, muuten sulla kastuu jalat. Tää on ensimmäinen vlogi kesän jälkeen ja kyllähän sairaan mukaan taas pitkästä aikaa kuvata. Bruno! Käypä laittaa kengät jalkaan. Lähdetään päikkiin. Me autolla. Täällä valmistuu mun aamupala, kahvia ja puuroa. Mä oon ottanut uuden asian käytäntöön arkirutiinissa. Ja se on tämmönen ice rolleri. Eli tätä säilytetään pakastimessa. Tää jäätyy ja sitten tällä hierotaan kasvoja. Tää on aamusi jotenkin ihan paras. Sun niinku jotenkin tiedätkö, herää tähän päivään niinku heti. Ja samalla tää vähentää turvotusta. Ja parantaa verenkiertoa kasvoilla. Tää on siis normaalista ostettu tämmönen ice roller. Moikka! Moi! Lapset jää täydellisesti kaikki. Mikäs toi paketti tuolla pihalla on? Siellä on semmonen uusi sohva, mutta onpa tosi kiva. Se on tullut nyt sen aikaa, kun mä olin viemässä lapsia. Mutta tuolla on tosi kiva keli nyt ottaa tuo. Tähän hakee sakset. Mä oon niin innoissa tästä sohvasta, koska me ollaan odotettu sitä niin pitkään ja me ollaan miettinyt uutta sohvaa kohta noin tammihelmin maaliskuusta asti. Ja se tulee siis tähän meidän isompaan olohuoneeseen, tähän nurkkaan. Mä oon aina tuolla, niin istuu toinen sohva. Niin sit se sopii jotenkin tähän, mä ajattelin tähän se kulmasohva laittaa. Ja sitten katsotaan, kun sohva on tässä, että mitä me muuta tänne keksitään. Mutta se sohva sitten paljon rupeaa. Se rupeaa sitten olohuone sitten itsestään rakentumaan, kun se sohva on tossa paikalla. Kannataanko toi nyt sisällä ennen kuin se kastuu? Mut ei voi tätä kantaa, ei me jakseta. Me jakseta. Mä nyt katso tää osa ekata. Toinen osa on nyt turvallisesti sisällä. Ei kun seuraavaa kohta. Saadaanko mitä tolleen vaan otettu? No, sama kai ne ottaa. Tällainen on siis tää sohva. Tää on lähes täysin samanlainen kuin tuo meidän vanha sohva, mutta tää on kulmasohva. Me tiedettiin jo valmiiksi, että tää tämmössä lapsiperheessä niin sopii täydellisesti tämmönen sohva. Koska kuvitelkaa, että meillä on ollut tuo sohva siitä asti, kunnes me muutettiin ensimmäiseen asuntoon. Ja se on edelleen tässä kunnossa, eli täydellisessä. Toki se on nyt vähän liikaa, että teistä, kun pojat aina syö välillä tossa jotain jukuttia tai jotain, mutta... Ihan täydellinen, mä oon niin innoissani tästä. Nahka ei, se on semmonen niinku oikeesti paras materiaali, että se ei mene niinku miksikään. Oh, uuden sohvan tuoksu. We'll be right back.
Siinä se nyt on kaikessa komeudessa. Pitäisikö meidän vähän laittaa tuon mattoa tuossa paremmin? Onko se hyvä sohva? On täydellinen. Siis tästä tulee niin hieno, kun laittaa vielä maton tähän oikein. Täydellinen. Sitten pitää vielä vähän katsoa näitä kalusteita tähän, että miten nää laittaa. Ja tuleeko sohvapöytä tähän varmaan? Joo, ja tuleeko telkkari tähän? Käydäänkö ostaa tuohon? Ja tää lähtee sitten tuonne. Saa nähdä. Mä oon tässä loppupäivä. Mut siinä se nyt on. Sohva. Vielä kattolamppu puuttuu, mutta mitä mieltä sä oot? Ihan super hyvä. Tuntuu, että ois ihan uusi koti. Niin. Vähän päivittyy. Uusi lisähuone, kun ei mekin olla oltu täällä muuta. Jep. Ainoa vaan tänne pitäisi saada kattolamppu vielä, niin sitten tästä tulisi vähän valoisampi. Mut käykää alhaalta tsekkaamassa sohvan tiedot ja sitten myös tsekkaamassa nuo Kallen kalusteen nettisivut. Siellä on oikeesti tosi laaja valikoima. Sieltä löytyy vaikka sun mitä kalusteita ja on nopea toimitus. Paljon meille kesti 2 päivää? No 2 päivää, 3 päivää tuli. Niin 2,5 päivää kesti toimitus. Eli iso suositus lähtee kyllä täältä. Se on sun sohva ja tää on mun sohva. Nyt meillä on omat sohvat. Mä ajattelin tehdä tämmösen persoonallisuustestin. Hei, miksi tää on englanniksi? Mulle tuli yrittäjä. Ja sitten kun mä oon lukenut tän nyt kokonaan läpi, että mitä tässä lukee. Tää kyllä pitää aika hyvin paikkansa. Mä tunnistan niinku itseäni tosi paljon tästä. Täällä oli tosi paljon hyviä pointteja, joita mä en oo itse ehkä aina ehkä ymmärtänytkään, mutta jotkut taas ei pitänyt ihan paikkansa. Mikä sulle tuli? Mulle tuli viihdyttäjä. Mikä sulla lukee siinä? Viihdyttäjät ovat spontaaneja, energisiä, innokkaita ihmisiä. Elämällä koskaan tylsää heidän kanssaan. 50-50 ekstrovertia ja introvertin kanssa. Mut sun piti vastaa rehellisesti niin. Mä vastasinkin. Kello on 10:30 ja nyt on pakko tähän hetki vähän töitä, eli vastata sähköposteja. Siis tosi outoa sinänsä. Eilen mä löysin onneksi pastaa kaupasta, mutta siis pasta on ollut ainakin viikon kaikista kaupoista, missä mä oon käynyt, niin hyllyt on ollut ihan tyhjänä ja mä en tajua. Sitten kun pasta on semmonen, mitä mä syön yleensä, mä tykkään syödä sitä, niin sit mä oon mennyt vaan riisillä nyt. Nyt on pastaa onneksi. Me ajateltiin lähteä käymään nyt kaupungilla ja sitten me saatetaan käydä tuossa Gigantissa katsoa samalla TV:tä tähän. Toisaalta tähän olohuoneeseen ei sovi telkkari mun mielestä ollenkaan, koska tää on tämmönen jännä tila. Mutta ainut syy, miksi mä oikeasti haluun tähän telkkariin, on se, kun meidän makuhuoneessa on tällä hetkellä televisio. Ja sitten ainut, mistä sä voi katsoa, niin on meidän sängyn pohjalta. Ja mua ärsyttää, jos me katsotaan telkkaria, niin sitten me kaikki ollaan niinku sängyssä. Päivisinkin. Jossa me kumminkin nukutaan. Tai jos meillä on vaikka vieraita käymässä, niin olisi joskus kiva katsoa yhdessä jotain elokuvaa tai urheilu, joku jääkiekkoottelu tai jotain tämmöistä. Eikä sitten oltaisi kaikki sillä meidän sängyllä. Next stop, Gigan. Valikoimasta poistettavat tuotteet. Onks tuo mikki? Mm-hmm. Tosi halvalla 10 alennus. Auto on puhelin, onpa vaarallinen tämmönen. Me tarvittais tietokoneeseen se mäkihiiri. No ei se kyllä pakollinen ehkä oo. Mitä jos me ostetaan tämmönen? Niin me saadaan kaupan päälle tommonen valoheitin. Valoheitin, kun siis kuvan heitin. Ja tommonen frame. Mitä me tehdään? Maksaa se 7800. Tosi niinku järkevä diili. Ehkä me ei tarvita tommosta. Se oli joku 500 € telkkari, etitään se täältä. Pitkään mietittiin ja hartaasti, mutta ehkä nyt ei tällä kertaa. Mennään autolla. Mutta ehkä nyt tällä kertaa ei otettu sitä vastaan, mitä tultiin katsomaan. Me hirveästi katsotaan kaikkea sähkön kulutusta ja kaikkea on telkkarissa ja näin. Niin käydään nyt tossa poverissa vielä kattoo.
No täällä on ehkä vähän parempi valikoima. Nokialta on telkkari. Nyt meillä on uusi telkkari. Se tuntuu ihan sieltä, että ostan äsken kuin asunnon tai jonkun tämmöisen. Se oli niin vaikea päätös. Me nyt alkaa mietittiin, että tai mä oon miettinyt sitä, että mihin me halutaan panostaa nyt talvella, niin se on se koti, koska täällä me vietään suuri osa ajasta ja me tykään, tai mä oon tosi kotihiiri, mä en halua edes lähteä hirveästi kotoa minnekään. Nyt me panostaan kotiin. Näettekö te, kuinka mä selittelen itselleni tätä ostosta? Mikä se on? Mikä tässä oli? Tässä oli muuten se energiakulutus tosi pieni. Mm. Pitkän, mutta menestyksekkään asennuksen jälkeen olemme saaneet telkkarin seinään vaativain yhden parisuhderiidan ja mitä muuta. Viisi riitaa. Ja musta jotenkin tuntuu, että se on snadisti vinossa toi. Ja musta tuntuu, että tää tippuu tässä. Yeah. Just ei oo nuohoja tähän pihaan. En edes muistanut tulee nuohoja, kun oltiin tästä telkkarista ja uudesta sohvasta hinnoissa. Mä oon niin tyytyväinen tähän uuteen televisioon. No siinä ei pitkään mennyt, että nuohoja putsas piipu. Mä jotenkin ajattelin, että siinä menisi pidempään, mutta... Ei siinä mennä. Lapset tulee nyt. Mitä oli kiva päivä? Hei Bruno. Miten tänään kumpparit? Ei nappu viitsi. Ei oo viisikin kumpparit. Mä oon tullut väärä. Ja sit joku on ottanut Iisekin kumpparit. Ja sitten ne on antanut tilalle sen ton toisen. Oho, onko uusi sohva? Tämä on Bruno ilmettä. Mä ajattelin lähteä nyt Bruunon kanssa etsimään sieniä, koska viime aikoina on tullut ihan super paljon sieniä. Mä yksi päivä lähdin lenkille tähän meidän lähimetsän kautta. Ja siellä oli niin paljon sieniä, että mun oli pakko käydä vaan keräämässä ne. Mä en voinut edes käydä lenkillä, joten mennään nyt etsiin niitä lisää. Mä pakastinkin kaikkea kanttarelle ja karvarouskuja, mutta... Mennään katsoa Bruunonkaan nyt löytyisikö sieltä vielä. Meidän pihamaalla on kyllä ihan super paljon sieniä, mutta Bruno ei jätetä niitä. Itse miten kivan näköinen ilta-aurinko. Mä otin korin mukaan, jos sattuu löytyy jotain. Löytyykö Bruno? No löytyy. Bruno taisi nähdä lätäkön jossain. Äkkiä sinne. Jee! Sillä aikaa kun Rita oli sienessä, niin mä tein salaatin täällä. Mä tein pekonisalaattia. Ja mitä mä laitoin tähän, niin mä laitoin parsakaalia ja kukkakaalia. Ja sit mä laitoin majoneesia, pekonia. Ja sit mä laitoin kasheynpähkinöitä. Ja sit mä oisin laittanut noita... Mitä ne Brunon lempparit on? Mitkä? Siis ne hedelmät. Sitten mä oisin laittanut viinirypäleitä, mutta ne on loppunut, niin ei oo. Ja jos teette sitä tätä pekonisalaattia ikinä, niin laittakaa tätä majoneesia, koska tää on parasta. En mä tämmöstä kyllä yksin jaksaisi ikinä syyvä, mutta jotenkin mä ajattelin, että jos me kutsuttais joku meidän ystävä käymään tänään tai joku kylässä täällä, niin olisi tosi kiva, koska sitten voitais yhdessä nauttia tästä minun tekemästä salaatista. Ja just sama aika, kun mä tein, olin tehnyt tän, niin mun sisko soitti, että voiko sen tulla käymään täällä iltapahvilla. Kello on siis kohta 7. Eli tää meni ihan täydellisesti. Mikä sattuma? Miten voi sattua tälleen? Sä ootko semmonen, että sit kun sä opit tekee jotain, niin sit sä teet sitä koko aika. Tuo on mun kolmas tähän viikon aikana. Jep. Me oltiin just sun siskon luona, niin mä tein sielläkin tollasen salatin kaikille. Mut sit kun sä opit tekee jonkun, niin sit sä osaat ja sit sä teet sitä seuraavaksi pari viikkoa ja sit sä paljaat taas. Mutta ne haluat tehdä, jos se ei pitänyt olla.
Mitä sä teet? Kinuskipurkupiirakka. Ensimmäistä kertaa tein tämmösen, missä on nyt nähdä. Kello on 12 ja oli ihan sikakiva ilta, kun kävi mun sisko perheineen täällä. Mut nyt me katsotaan Netflixistä Luciferia sarjaa ja ruvetaan nukkumaan. Mut kiitos kaikille, jotka olette tässä päivässä mukana. Ja kiitos Kallen kalusteelle tästä yhteistyöstä tämän sohvan osalta. Mutta nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi moi!